Moi. Mä teen tästä tämmöstä tiedotusvideoa, jos mä yritän kertoa, että kesälomahaaste alkaa 2,5 kuukauden päästä. Nimittäin alkaa meillä täällä Taivassalossa kesäloma. Ja ympäri Suomeakin ehkä alkaa. Niin mä yritän tehdä haasteet vähintään 5 videoa 10 viikon sisällä. Tai mä lopetan kuukaudeksi tubeamisen. Ja mä teen ehkä silleen, että teen videot silleen, että taidan tehdä omakuvavideoita, vlogeja. Mutta suurimmassa osakseen mä ehkä taidan tehdä jotain muuta. Mutta jos te ette ymmärrä tätä videota, niin voitte ottaa yhteyttä Santreen. Ja Santre ottaa muhun ja mä teen toisen videon ja kerron vähän tarkemmin tästä videosta. Jotenka mä kerron teille myös, että Growtopiassa mut löytää nimellä Master Paavo P nimellä. Ja jos te näette mut, niin te voitte sanoa, että te voitte ehdotella mulle tähän niin kommentteihin, mitä mä voisin pelailla näin puhelimella. Kun mulla ei nyt ole konetta, paitsi että kyllä mä ehkä kesälomalla saan itselleni koneen, niin mä voin sillä tehdä videot. Tässä on nyt vähän vaihtoehtoja. Slither.io. Sitten täällä on Real Steel ja Clash Royale ja Growtopia. Kaikkea löytyy, mitä te haluatte. Mitä ikinä haluatte, niin laittakaa vaan kommentteihin. Ja jos joku jää epäselväksi, niin voitte sanoa suoraan, että te voitte kyllä tilata, jos te ette tykkää. Ja haaste koskee myös teitä. Kuukauden sisällä vähintään, kuinka monta videoa? Vähintään 1 video ja enintään noin 10 kesäloman aikana. Ja tää koskee itse asiassa eniten noita muun kanavan tilaajia. Ja myös itse asiassa koskee myös teitäkin, jotka katsotte näitä videoita. Että siihen asti mä voisin sanoa, että tykkäilkää tästä tiedotusvideosta, jos haluatte. Mä sanon teille myös, että kannattaa ehkä varautua siihen, että mä en ehkä tee videoa vähän aikaa. Koska mä säästän voimia siihen 2,5 kuukauden videohaasteeseen, niin mun täytyy vähän treenailla. Tai itse asiassa treenailla. Muuten ihan johonkin aikaan, tänään, huomenna tai tällä viikolla tulee video Santreen tosta Growtopia-videosta, jossa mä oon nimellä Master86 joku, en muista, mutta siinä videossa on mä. Niin kannattaa käydä katsoa se kanava ensin ennen kuin katsoo tämän videon. Muuten näkemiin! Okei, mulla on vielä vähän ongelmia täällä. Odottakaa hetki. Mutta tällä hetkellä se olisi moikka. Ja nyt tulee pikkasen duunia. Nähdään ensi videossa. Moi! Moi! Tässä on teille jotain. Odottakaa, mä otan alusta tän, kun tää vähän. Moikka! Moikka!